Nyt olisi mönkiä viritystä luvassa, eli tänään lähdetään selvittää, että mikä tätä Polaris Hawkeita oikein riivaa, kun on tehot kateissa. Tai en mä tiedä, onko kateissa, mutta mä epäilen, koska tää kulkee huonommin kuin se 250 rally. Eli ja tämähän on 360, että kyllähän tänne pitäisi kulkea paljon lujempaa. Tai onkohan tämä vaan niin pahasti kuristettu jo alun perin. Mutta mä katoin kyllä netistä tietoa, että jollakin on tämmönen kulkenut ihan vakio niin 50 mailia tunnissa. Eli se on noin 80 kilometriä tunnissa. Tämmönen vakiona. Ja tämä ei kuule niin lujaa edes alamäkeen. Eli mä luulen, että tätä pitäisi jotenkin vähän virittää. Eli mä ajattelin kokeilla alkuun, että jos saataisiin tätä imupuolta tätä parannettua ainakin. Eli tämähän on aika rajoittava tämä imupuoli, tää tää koko höskä tässä. Niin mä ajattelin sen nyt parantaa tosta jollakin lailla. Ja sitten, mitä mä netistä luin, niin täällä on tää äänenvaimen, niin eli tässä on kans jotain vikaa luultavimmin. Eli tämä tuolla ahistaa. Eli mä ajattelin tämän tästä tutkia, että minkälainen homma täällä voisi olla. Ja tuohan on siis tommonen kammiovaimeni, että siellä on jotain väliseinää tuolla ja sun muuta, en tiedä. Niin mä ajattelin, jos tuosta purkaisi ja katsoisi, että mitä jännää se on syönyt. Ja sitten kokeillaan, että vaikuttaako se mihinkään. Näiden jälkeen voi joutua suvuin tästä isontaa. Se näkee sitten. En tiedä, mitkä suuttimet tänne edes menee tänne kaasariin. Joku Mikunihan tämä on. Saa menepättyä tuosta äkkiä irti. Mikuni joku 3-4 millinen siis tämä oli. Ja saisihan tänne varmaan isomman kaasarinkin laitettua tietty. Jos oikein innostuisi, niin laittaisi vaikka tämmöisen sen 500 se kaasarin. Mä veikkaan, että voisi mennä aika helpostikin. Joo, pitää selvittää, mutta se on nyt myöhemmin se homma. Molemmilla puolella tommoset jokut. Minne nuo olisi menee? Pitää selvittää, että koska nääkin repii tätä suoraan pois, niin pääsisi tuohon kaasariin käsiksi. Joo, mutta aletaan tästä ilmanputsarista. Eli laitetaan tämä tästä nyt virtaamaan paremmin. Joo, eli mä nyt otin mittoja tästä snorkkeliosuudesta. Tämähän on ihan riittävä tämä aukko tässä. Toki tästä pitää ottaa pykälää pois mutta se tulee hyväksi, se virtaa mukavasti ilman turbulenssia. Sitä joutuu modaa tota kohtaa, mutta tämä kohta tässä, tämä kohta rajoittaa. Eli tässä kohtaa on huomattavasti vähemmän pinta-alaa, mitä on tuolla, tai mikä on se meidän kaasari virtauspinta-ala. Elikkä tän joutuu käytännössä katkaisemaan tästä kohtaa poikki. Ja siihen nyt voisi vaikka 3D-tulostaa jonkun jatkeen. Tämä aukko tässä, tämähän ei rajoita ihan, tai pinta-alan puolesta, mutta on niin pitkä jo tämä, että se alkaa sen takia rajoittaa sitten. En tiedä minkä takia tässä on tämmönen kauhean kapea kohta laitettu tuohon. Ja toinen supistus vielä. Joo, eli mä ajattelin, että mä tosta kohtaa pistän tuon poikki. Sitten mä tulostan siihen jotain jatkoa, jos mä näen sen tarpeelliseksi. Ja sitten mä otan tästä nämä pykälät pois. Tai ainakin vähintään tältä puolelta, tästä näin, tämän pykälän leikkaa. Sitten mä tätä aukkoa tästä isonnan tänne päin jonkun verran. Koska tässä on jyrkkä mutka
Ja se on virtauksen kannalta huono. Pitää tehdä tarpeeksi iso tästä näin, että se ei sitten ahista. Joo. Lähdetään noista liikkeelle ja katsotaan vaikuttaako mitään. No niin, katsotaan mitä me saatiin aikaa. Eli tänne tuli nyt isompi reikä. Ja mä otin sen upotuksen tai sen pois. Sen pykälän siitä kokonaan molemmista paloista. Koska
Mä en oikein nähnyt mitään järkeä siinä. Ja tähän tuli isompi aukko. Sitten mä pätkäsin tää osa poikki tosta kohtaa, koska mä otin niitä mittoja, niin tuo kohta tossa oli liian pieni. Tuo reikä. Siis tuo on tosi pieni, kun vertaa vaikka mun peukaloon, niin se on pienempi kuin helposti kuin pienempi kuin mun peukalo tuo virtauspinta-ala, kun eihän tähän no näin päin mahtuu justiin sormi tonne. Että ei oo mikään iso aukko tuo. Joo, tähän pitää keksiä ehkä jotain muuta tilalle tai sitten mä etän sen noin. Eli tämähän tuli nyt tänne näin. Tuo osa. Taas nuo tosta pois. Niin. Joo, eli se on siinä noin. Ja tuo näkyy tuo ilmanputsari. Ja tämä tulee tähän sitten noin. Eli siinä on nyt tällainen systeemi. Tää nyt ei ole virtauksen kannalta mikään ihan optimi. Eli tää olisi hyvä, kun tää olisi saanut pikkasen tänne pisemmälle. Tämän näin, en tiedä. Niin, no tossa ei ole tilaa niinku yhtään. Ja mä katoin, niin sehän osuu täältä tänne penkkiin jo. Tossa näkyy jälkiä. Se osuu tuo kansi tänne penkkiin. Eli tässä ei ole niinku yläpuolella yhtään mitään tilaa, pelkästään alapuolella. Mutta kyllä mä veikkaan, että tuokin tosta voi virrata ihan hyvin kumminkin, kun tässä on kumminkin suora tää yläpuolella se alue ja onhan tossa nyt ilmatilaa sitten vähän joka puolella. Joo, ja katsotaan mitä tämä vielä näyttää toinen puoli. Elikkä no se nyt ei ihan ole kohdallaan, mutta suurin piirtein tommonen. Eli tämä tässä nyt ei ainakaan ahista enää varmastikaan. Tämä homma. Mä lyön sen kasaan ja katsoin, että toimiiko tuo. Ja nuo reiät tosta mä peitän vielä noilla kumitulpilla. Koska mä haluan, että se virtaus menee yhdestä paikkaa vaan. Eli se virtaus on silloin parempi, kun ei ole tämmöisiä jotain reikiä, mistä menee sitten virtausta. Koska se aiheuttaa vaan pyörteitä sinne. Niin ja tässä nyt näkyy, että minkä verran isomman aukon mä tähän tein, että ei nyt ihan hirveän paljon isompaa, mutta jonkun verran kumminkin. Että jonkun sentin verran mä sitten levitin tänne päin tuota aukkoa. Joo, siinä olisi valmis kököstys. Joo. Lähteekö tää vielä käyntiin? Lähtihän se. Ilman ryyppyä jo. Mä tohon laitin takaisin nuo kumitulpat. No niin, eli nyt meidän tuo ilmanputsari ei varmasti ahista enää tehoa, koska siinä ei ole mitään, mikä voisi ahistaa enää. Eli sitten seuraava homma on pakoputki. Ja tämähän on aika vahvaa tää pakoputki täällä. Ja täällä on kammiovaimenin tämä, ja käytännössä se menee niin, että kammiovaimenin syö aina tehoa. Tai mä en ole ikinä nähnyt yhtään kammiovaimeninta, mikä ei söisi tehoa. Eli tästä me haluttaisiin tehdä käytännössä vapaavirtausvaimen niin. Eli käytännössä tuo pilli
Pilli tosiaan on tuo aika pikkuinen. Mä halutaan siirtää tänne päätyy. Mä nyt en tiedä minkälainen rakenne tuolla on, mutta mä voisi olettaa, että tässä niinku on kumminkin putki tossa keskellä. No en kyllä oo varma. Me pitää nyt tuo irrottaa tuolta ja katsoa, että ehkä mä tän avaan tästä ja siitä ehkä näkee, että mitä sieltä on sisällä. Niin päästään sitä tutkailemaan. Ja tokihan tämä voi olla tukossa ylipäätään tää putki. Ja tossahan joku tyhjäyshommakin on tollanen pultti. Ja tämähän siellä voi oikeasti syödäkin tehoa huomattavasti tällä hetkellä. Joo, semmonen palikka. Tossa on vissi se joku tyhjäysreikä. Ehkä, en tiedä. Voisi olettaa. Täällä on siis joku tommonen systeemi. Joo. Aika mielenkiintoinen. Jotain moskaa sillä ainakin on. Joo. Ja tossa keskellä on joku tommonen. Mut se on kyllä reijitetty. Mitäs tuolla näyttää? Joo. Niin, pitäisikö meidän kailla ääniä muuten? Kumminkin joku haluaa ne kuulla. No kokeillaanko? Tässä voi olla melkoiset äänet muuten. Joo, kyllä lähtee ääntä, mutta pikkusen kierti, niin hyvin kun pisti kaasua. Siis vastas kaasua ihan älyttömästi paremmin kyllä nyt. Oli niinku ihan huomattavakin ero. Joo, eli tää pönttö tässä ahistaa ihan selkeästi. Pitää nyt tutkia vaan, että millainen tää on sisällöltään. Pitäisiköhän tuohon päätyyn tehdä reikä vaan ja katsoa, että mitä siellä on. Tai leikata kokonaan auki tästä tämä. Mutta tää keskihomma tuskin tuossa ahistaa. Se ei ainakaan nyt... Tuo ei ainakaan näytä semmoiselta, että tuo niinku hirveästi ahistaisi. Koska tämähän on näin pieni tää putki täällä joka tapauksessa. On muuten karstaa tuli jonkun verran, mutta eihän se haittaa. Onko se edes muuten pykälää? Ei oo pykälää ylipäätään. Ihme. Joo, pitää mitata tuo putki ja verrata tähän loppupilliin, että käytänkö mä tämän loppupillin tästä vai laitanko mä niinku isomman tonne päätyy. Mä ajattelin joka tapauksessa tänne päätyy sen laittaa.
koska täällä on nyt joku kammiosysteemi niin kuin tässä loppuosassa sitten. Missäs kohtaa? Niin se on tässä kohtaa heti. Tosta kohtaa lähtee sitten se kammio-osuus. Eli joo. Elikkä täällä ulostulo on keskellä sitä kammioa suurin piirtein. Tekis mieli kyllä katsoa, että mitä tuolla on. Joo, elikkä siellä nyt on reikä. Katsotaan kohta sinne, mitä sisällä näyttää, mutta katsotaan nyt äkkiä nuo tosta. Se oli 3.2 tuo. Ja täällä meillä on isompi se on. 3.5. Eli tässä on 3 milliä iso putki tuo sitten. Elikkä mä haluan pistää sen loppupillistä tai vähintään niin kuin ton paksusta sitten. Mulla löytyy tämmönen joku 40, niin mä ajattelin sen sitten laittaa. Mitäs tää oli? Tai no 3.8 näköjään. No, sillä nyt ei oo väliä. Mä ajattelin sen sitten laittaa tänne. Mut mä nyt täältä vähän tässä tutkiin jo. Niin tässä on tämmönen, tää onkin kuin ylimääräinen osa näköjään tämä tässä. Tää päätyy tämmönen pallukka. Eikä tähän menee keskeltä vaan yksi tommonen reikä. En tiedä näettekö yhtään tonne sisälle, mutta siellä on tommosia niinku levyjä tuolla, missä on reikiä. Eli mä ajattelin tehdä niin vaan, että mä hitsaan tämän vaan kymmenven ja sitten tähän näin. Mun pitäisi hitsaa tähän 45 asteen kulmaan suurin piirtein, että se mahtuu, kun tuossa on tuo kate tossa, tai tuo puskuri, niin joutuu aika jyrkkään kulmaan laittamaan, että se mahtuu, mutta joo. Voitais kokeilla nyt ääniä, että mitä tää nyt kuulostaa. Joo, siellä tosiaan on noin vähän tilaa, että aika jyrkkään kulmaan joutuu pistää se pillin tohon sitten näköjään. Joo. No, pikku juttu. En tiedä sulle, kun mä tän tästä sitten vai annanko se olla vaan. Vaikuttaako se mitään ääni enää sitten. Ja sinne varmasti vuotaa kai jos on kunnolla kiinni, mutta
tosiasiassa ihan hyvän kuolen näin niin tyhjäkäynnillä. Ei kuulosta yhtään pahalta. Kokeillaan vielä tää ero täältä. Eli molemmat auki. Ja täältä kuulostaa kun tuo pakion ulostulo on kiinni. Molemmat auki. Ja kuulitte varmaan, niin se ampuu vähän putkeen, eli tää käy nyt laihalla. Se nyt oli tiedosti kyllä jo, että tää luultavasti käy laihalla, kun tekee tommosia virtausta parantavia juttuja. Joo, eli pitää vaihtaa ainakin isompi suutin tuonne, jos ei muuta. Mä ajattelin, että jos tän säätäis vaan ihan laajakaista seosmittarilla, kun mulla semmonen on, niin ei olisi ihan hirveä homma varmaan. Mutta en tiedä, vaihanko mä tähän suoraan isomman kaasariin, kun tuo on vähän pieni tuo, mikä tässä on. Kun mulla oli samankokoinen siinä rallyssa, niin ja enkä tiedä, tuliko pitää tätä vaimeninta, kun tää on aika niinku aika kova ääni. Tuonne mahtuisi isompi vaparivaimen niin vaan. Ja se ei sitten ahista yhtään, niin saisi vähän enemmän tehoakin varmasti. Ja tuo kumminkin vähän vielä ahistaa tuo äänenvaimen niin tuolla. Mut joo, käydään vähän ajamassa. Eli kaasun vasto on ihan älyttömästi paremmin. Tää vastaa kaasuun niin kuin mikäkin, kun virtaus on niin paljon parempi. Mutta ei tässä nyt niin kuin hirveästi muuta eroa oo niin kuin, tää on jonkun verran kyllä tehokkaamman oloinen, mutta mä nyt en tässä vaiheessa vielä hirveästi uskalla ajaa tällä näin, että pitäisi saada seoksia säädettyä paremmiksi. Kyllä mä veikkaan, että tää käy kovemmalla kaasulla laihalla. Joo, mä kävin heittää vielä vähän mettälenkkiä, niin tää on nyt huomattavasti tehokkaampi kyllä, ainakin niinku pienillä kierroksilla. On niinku ihan älytönkin ero, että oisko sillä putki ollut vaan niin tukosta jotakin. Mutta nyt se vastaa kaasuunkin ihan älyttömästi paremmin kuin aikaisemmin, että no en tiedä, ehkä se kokonaisvaikutus oli se, tai sitten se putki, en ole ihan varma. Mut joo, ihan huomattavasti parempi on nyt kyllä. Pitää se kaasari vaan säätää, tai sitten mä annan tähän suoraan isomman kaasarin, mä en ole päättänyt nyt vielä. Eikä näissä on vaikka 500-sessa, on samanlainen kaasari, mutta isompi. Niin semmosen voisi tähän laittaa. Se voi olla kyllä ehkä vähän turha isokin sitten jo. Eli oli varsin kannattavat muokkaukset tähän nytte. Mutta se kaasari pitää säätää ja mulla on kyllä laajakaista seosmittari, että sillä mä saan kyllä säädettyä, tai jos mä vaan jaksan se holki hitsata putkeen. Mutta joo, katsotaan nyt, miten mä teen. Mutta joo, seuraavassa videossa olisi sitten tämmösiä testissä. Eli 3D-tulostettuja rullia. Kokeillaan näitä seuraavaksi sitten, että miten nämä toimii. Koska mä en tähän kyllä semmosia rullia 20 € kappalehintaa ala ostamaan. Ja ei saa oikein mistään halvemmallakaan. Niin pitää nyt kokeilla tulostaa sitten itse. Ja nehän voi vaikka teettää sitten jossakin ne oikein painoiset, jos ei näistä saa tarpeeksi kestäviä tehtyä. Niin ja sen mä nyt unohdin sanoa, että tää nyt meni aika lailla yhtä hyvin ryypyn kanssa kuin ilman ryyppyä. Ja ennen tää meni huomattavasti huonommin ryypyn kanssa.
Eli jos niin mopoajoista nyt yhtään mitään muistan, niin siinä ryyppy jossain mopokaatarissa, olikohan Dellorto tai Miku, niin siinä vaikutti 20 numeroa tuo ryyppy, manuaaliryyppy, minkä sai nostettua. Niin en tiedä minkä verran tässä sitten vaikuttaa, mutta siitä saa vähän osviittaa, että minkä verran isompaa suuinta voisi tuonne koko ajan laittaa. Että ehkä jotain 10 numeroa isompaa tai jotain semmoista. Mutta joo, mä teen sitten siitä oman videon tosiaan sitä kaasurin säädöstä sitten jossain vaiheessa. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!